Tiedättekö mikä on kaikkein siistein asia tänään? Se on uusi robottiimuri, joka me saatiin! Jee! Moikka kaikki! Kiva kun katsot tätä videota. Mun nimi on Xeno. Tänään mä aion kertoa teille salaisuuden. Ja se salaisuus on, että koska näiden videoiden tekeminen oikeesti kuulottaa mua todella paljon, niin mä oon tehnyt mun kaverin kanssa sellaisen paktin, että ihan vähintään mä teen 4 videota. Ja sit sen jälkeen mä mietin, että tykkäsinkö mä siitä vai enkö, ja sit mä päätän, että teenkö mä sen 12 videoa, joka on mun tavallaan seuraava goal. Ja ainakin 4 videoa. 2 videoa on tämän jälkeen tulossa. Sen verran mä voin luoda teille. Tällä toisella videolla mä ajattelin kertoa pikkasen siitä, että mitä te voitte odottaa tältä mun kanavalta. Eli kun tuutte katsoa näitä videoita, niin mitä sieltä voi tulla vastaan ja mitä sieltä ainakaan ei tule vastaan. Jos teidän suuri haave tulossa tänne on se, että mä teen vaikka punnerruksia 10 000 putkeen, niin te valitettavasti joudutte ehkä pettymään siihen. Seuraavaksi mä listaan juttuja, mitä tällä kanavalla ei ainakaan tulla näkemään. Se, mitä täällä ei valitettavasti ole missään kohtaa luvassa, on kaikenlaiset sellaiset meikki- ja kauneustutoriaalit. Koska tiedättekö, olisi hirveän siistiä, jos olisi joku semmoinen ihminen tosiaan, se tyyppi, tiedättekö, siitä edellisestä videosta, joka tietää maailmankaikkeudesta kaiken, joka voisi tulla kertomaan mulle, että miten voisin tehdä itsestäni maailman hemaisevimman ihmisen. Mutta koska semmoista ihmistä ei ole olemassa, ainakaan mä en vielä tavannut sellaista, niin sitten mä vaan joudun turhautumaan ja olen sillä, että no ei mua kiinnosta riittävästi, niin en mä jaksa opetella. Sitten mä vaan näytän tältä, koska mä yritän panostaa niihin juttuihin, mitä on mun sisällä, eikä niinkään, että mitä on ulkona. Joskus mun ehkä pitäisi panostaa enemmän myös näihin ulkoisiin, mutta aina vähän vaihtelee jaksoissa mä vai enkä. Toinen juttu, mitä tällä kanavalla ei tulla näkemään, on tosiaan se urheilu ja kuntoilu. Mä oon siinä ihan hyvä, mä oon tehnyt sitä jonkin verran mun elämässä, mutta se ei ole semmonen juttu, mitä mä uskoisin, että mä tykkäisin kauheasti jakaa, koska mä näytän vaan tosi punaiselta ja tuskaselta. Ehkä ihmiset näyttää sitten, kun ne urheilee, mutta se ei ole mun juttu. Sitten kolmas juttu, mitä tällä kanavalla ei tulla näkemään, on kaikennäköiset tämmöiset, miten tehdään ruokaa. Koska mä en tee ruokaa, mä en vaan tykkää siitä. Tai siis mä tykkään kyllä syödä ruokaa, mutta mä en osaa sitä. Ja siis syy siihen, että minkä takia mä en tee jotain meikkitutoriaaleja ja minkä takia mä en tee ruokatutoriaaleja, on se, että mä vaan keskittynyt mun elämässä muihin juttuihin, ja totta kai niissä jutuissa, mihin mä keskittynyt, mä oon todella hyvä. Eli siis ehkä jos mä harjoittelisin niitä juttuja enemmän, niin mä voisin tehdä niitä, mutta mä haluan puhua ihan erilaisista jutuista tällä kanavalla. Se juttu, mitä mä myöskään halua tehdä tällä kanavalla, on, että mä vuodattaisin mun tunteita kameralle, koska mun mielestä se on reilua teille ja se on reilua mulle itselläni, että mä käsittelen ne tunteet keskenäni aiemmin ja sitten sen jälkeen mä voin niistä kertoa teille totta kai, että tuntuu välillä tältä ja syy on se ja tää, mutta se, että mä kerron ne tässä teille, niin mulle opetettiin joskus pienempänä, että ei kannata aina sanoa kaikkea, mitä tulee mieleen, ja tää menee siihen kategoriaan, että paljon kivempi, että mä pureskelen mun fiilikset ja tuommoista auki, ja sitten mä voin tulla semmosen tiedättekö, maailman teorian kanssa tähän videolle ja kertoa sen teille, eikä sillain että tänään tuntuu pahalta sen takia, että en edes tiedä, miksi tuntuu pahalta, ja sitten yritän selvittää sen seuraavaksi päiväksi, ja sitten mä oon julkaissut sen nettiin, ja sitten on vähän turhaa mennä sinne kommentoimaan, että no itse asiassa syy siihen olikin se, että mä en ollut syönyt riittävän paljon. Eli sellaisia videoita myöskään luvassa. Ai niin, by the way, disclaimer. On ihan mahdollista, että jossain kohtaa mä ihan oikeesti rupean tekemään punnerruksia tällä kanavalla ja sitten voitte ihailla mun uskomattoman suuria lihaksia. Ja jos näin käy, niin oikeesti mä oon muuttanut vaan mielipiteeni, mutta sitten voitte tiettikö huomattaa sit mulle ja sitten me voidaan nauraa sille yhdessä. Koskaan en tiedä mitä mä oon tekemässä, mutta mä arvelen, että tää ei tule myöskään jatkossa olemaan mun juttu. No mitä sitten on luvassa? Sen voisi ehkä sillain tiivistää sellaiseen termiin jonka olen itse by the way keksinyt, kaappipsykologi. Eli mä haluaisin jutella sellaisista jutuista, että miten ja miksi olla hyvä ihminen itselle ja erityisesti muille ihmisille. Ja siitä, että mikä tekee mut onnelliseksi ja mikä tekee muut ihmiset onnelliseksi. Ja mä ymmärrän sen, että
Ja mä haluankin, että tämän kanavan tarkoitus on se, että te voitte tulla katsomaan tätä kanavaa ja te voitte viihtyä täällä. Te voitte tietää ja kuulla mun elämästä uusia juttuja, mutta samalla mä vähän tälleen megalomaanisestikin toivon hirveästi, että joku ihminen jossain kohtaa, kun mä mietin näitä juttuja ja puhun ääneen vaikka surun käsittelemisestä tai pahan mielen käsittelystä, niin voisi olla joku katsoja, joka oikeasti voi saada siitä jotain omaan elämäänsä. Nyt oikeasti ihan sairaan tärkeä disclaimer. Mä en halua, että teillä on sellainen fiilis, että joku random xeno kertoo tuolta internetistä teille, että miten teidän pitäisi elää teidän elämää, koska mulla on ihan riittävästi ongelmia munkin elämän kanssa ja mulla on haasteita mun elämän kanssa. Jos teille tulee sellainen olo, että mä niinku paasaan tai jotenkin niin paljon lähdet sitä omaa elämää sellaista, niin sitten yrittäkää sitten vaikka keskittyä mun hurmaavaan persoonallisuuteen tai johonkin muuhun, mutta mä haluan silti käsitellä mun kanavalla myös sellaisia hankalampia asioita. Tai sellaisia asioita, jotka on mulle hankalampia. Ja mikäli teille tulee siitä semmoinen vaivaantunut olo, niin tämän pointti ei todellakaan ole se, että mä paasaan teille, että muuttakaa teidän elämää, vaan tää on enemmänkin sellainen itsereflektion väline, että kun mä puhun näistä asioista ääneen, niin sitten mä voin ehkä kehittää itseäni myös jatkossa. Ja nyt sitten 2 videon jälkeen ensi videolla oikeasti ruvetaan käymään näitä asioita läpi. En hypetä tätä enää yhtä videoa lisää, eli toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Jos tykkäsit, niin paina tilausnappulaa ja ensi videolla käydään sitten itse asiaan kiinni. Eli tervetuloa takaisin ja pitäkää hauskaa. Moikka! Vitsi, mä oon huono kaikkien lopetusten kanssa. Pitäisi ilmeisesti sanoa vaikka niinku tyyliin, että en mä muista mitä mulla neuvottiin. Mä sanon siitä, että nähdään ja kuullaan seuraavaa videoa. Moikka. Hyvästi. Ei, tää on mahdotonta, mä en pysty jättämään teitä hyvät katsojani, koska mä en osaa tehdä sitä sillai kontrolloidusti ja hienosti.